Make you move up your feet. Make you move up your feet. Make you move up your feet. Make you move, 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 make move up. Make you move up your feet. Make you move up your feet. Make you move up your feet. Make you move, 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 make move up. No niin, annetaan aplodit Inkalle, Villelle, Tialle, Karinalle ja Vellulle. Ja minä menen tänne väliin jututtamaan näitä immeisiä. Kuulkaa, teemanahan on se, että jokaisen pitäisi liikkua päivässä ainakin 1 tunti. Ville, montako tuntia sinä liikut päivässä? No, en mä tiedä. Kuinka monta tuntia päivässä on? Se on totta. Ainakin kun tätä teidän settiä katsoo, niin aika monta tuntia te liikutte päivittäin. Kaikille sama kysymys. Mitkä lajitaustat teillä on? Jos puhutaan liikkumisesta, mitä kaikkea lajeja te olette harrastaneet? Jos sä aloitat vaikka Inka sieltä. Joo, mä oon lähinnä tanssinut pienestä pitäen. Ja siinä ohella on ollut kuntosaliharrastusta ja muuta kehonhuoltoa.
Joo, mä tykkään myös tanssimisesta, balletista, mä tykkään akrobatiasta. Tuo äijä on vähän parempi kuin mä, mutta ei paljon. Mutta sitten myös tykkään musiikista. Mulla on itse DJ-kontrolleri himassakin ja tykkään soitella, että kaikki mikä liittyy musiikkiin ja liikkumiseen. Yes. Mitäs Tiia? No mä oon aloittanut taitoluistelulla pienenä, se oli mun mielestä tosi siistiä, mutta sitten sitä kautta tie johti balettiin ja sitten se oli ehkä vielä vähän siistimpää, niin sitten mä oon sitä jatkanut. Sitten oikeastaan kaikki tanssilajit on nyt niinku, varsinkin viime vuonna alkanut, tai viime vuosina alkanut kiinnostaa ja aika lailla kaikenlainen liikunta, kaikki on kiva kokeilla. Karina, what is your background? I hear it's circus nowadays, but what is your background? What different sports have you done? I'm at the rhythmic gymnastic and sport acrobatic. I'm a master of sport acrobatic. Yeah. Then I went to circus school, and now I'm in Finland, perform for you. Excellent. Vellu, sä teet aikamoisia temppuja tuossa koreografian aikana, niin trikkaus. Kerro sillain tiivistetysti, että mitä on trikkaus. Kyllähän obviously nähtiin, mitä se oli, mutta kerro vähän. Kyllä, se oli just sitä, mitä nähtiin. Trikkaus on yhdistelmä potkuja, voltteja ja kierteitä, ja niistä yritetään tehdä mahdollisimman näyttäviä liikesarjoja. Vähän niin kuin yhdistelmä telinevoimistelua, taistelulajeja ja katotanssia. No onko sun lajitausta kaikissa näissä, mitä sä äsken luettelit? No ei oikeastaan. Silloin kun mä aloitin trikkauksen, niin mulla ei ollut mitään akrobatiataustaa. Sitä ennen jääkiekko ja jalkapallo. Okei. Mutta hei, sä pääsit tässä Villen koreografiassa myöskin joraamaan. Miten tuttua sulle on tanssiminen? Aina silloin tällöin täytyy opetella jonkun verran kaseja ja tanssiliikkeitä, ja tällä kertaa se oli vähän enemmän. Ja kiitos siitä meidän tanssijoille. Kiitos paljon, että opetitte. Niin hei, mä veikkaisin, että moni miettii, että tässäkin porukassa, täällä on monta liikunnan eri harrastajia. Miten monta vuotta vie, että pystyy olemaan trikkauksessa noin huipulla? No mä oon itse harrastanut 11 vuotta, mutta kyllä täytyy sanoa, että mä aika kovia temppuja tein jo 5 vuoden jälkeen. Okei. Mites tanssiporukka, montako vuotta, minkä ikäisenä Tiia sä oot aloittanut tanssi? 13-vuotiaana. Mites Ville? 6-vuotiaana. All right. Entäs Inka vielä? Sama homma 6-vuotiaana. No niin, eli täällä on aika laaja skaala. Mun mielestä tälle ryhmälle kuuluu antaa nyt vielä raikuvat aplodit, sillä että kaikki herää tähän aamuun. Mahtavaa. Te pääsette myöhemmin joraamaan myöskin näiden kanssa vielä lisää, mutta tässä kohtaa Saara tuolla nostaa kättä ylös, niin seuratkaa Saaraa. Saara vie teet pikku välipalalle tässä, että jaksatte kohta jorata. Lupaatte jorata sitten hienosti, eikö niin? Ei, kyllä. Ja me jatketaan tässä, tulkaas tänne mukaan. Vellu, kerro vielä vähän tarkemmin tästä sun taustasta ja urasta, mitä äsken nähtiin tuossa shown aikana hienosti koreografioituna tanssin sisään trikkausta. Niin kerro vielä vähän tarkemmin, mitä kaikkea sä oot saavuttanut aika paljon, montako maailmanmestaruutta? No trikkauksessa ei virallisia maailmanmestaruuskilpailuja ole, mutta epävirallisia Euroopan mestaruusvoittoja on tullut muutama ja myös tuolla Jenkkien puolella. Hei, kerro mulle sitten mikä on sun viikoittainen, että kun me puhuttiin tästä, että tulisi liikkua päivässä vähintään tunti, niin miten sä pidät itse tuossa kunnossa, että sä et loukkaa A itseäsi ja B, että kaikki nämä sun temput pysyy kunnossa? Mä treenaan lajitreeniä semmoinen 4-6 kertaa viikossa, eli ihan vaan tekniikkaa, trikkausharjoituksia, voltteja ja potkuja salilla. Ja
siihen päälle sitten nostelen Karinaa, eli tyttöä, jota nostelin tässäkin, niin pari akrobatiatreeniä 3-4 kertaa viikossa. Mitähän siitä tulisi yhteensä? Kyllä se menee 20 tuntia varmaan ainakin treenimäärä viikossa. Siihen saa sitten syödä ja palautua ihan kunnolla. Hei, jos nyt tuolla koulun oppilaissa on semmoisia tyyppejä, jotka haluaisivat aloittaa trikkauksen, niin miten aloitetaan trikkaus? Kaikista helpoin keino ehkä alkuun on mennä internettiin, YouTubeen ja sieltä tricking tutorial hakusanalla tai trikkaustutorial. Sieltä löytyy opetusvideoita, joita voi katsella. Niitä voi katsoa play-pause ja siitä katsoa mallia. Ja myös nykyään harrastajia alkaa olemaan sen verran paljon, että kannattaa koittaa löytää esimerkiksi Facebookista tai YouTubesta, löytää paikallisia trikkaajia, harrastajia, mennä niiden kanssa harjoittelemaan, kysyä neuvoa ja siitä se pikkuhiljaa sitten lähtee. Okei, no sitten sun ajatuksia Big Movesta. Millä mielin olet mukana tässä projektissa? Tosi hienoa olla mukana Big Movessa. On ollut mielenkiintoinen projekti tähän asti ja varmasti tulossa vaan mielenkiintoisempia juttuja jatkossa. Hienoa olla hyvällä asialla liikkeellä. Me vedettiin tuossa muutama viikko sitten Annan talolla Big Move ja oli niin kiva nähdä lasten hymyä ja iloa silloin, kun ne pääsi tekemään ja nauttimaan sitä tekemisestä. Ja eikö niin, että minun mielestä että myös se, että laitetaan ihmiset liikkumaan, mutta myös madalletaan sitä kynnystä, että kaikkia lajeja voi rohkeasti lähteä kokeilemaan. Kyllä, ja se onkin todella tärkeää, että jos ei ikinä kokeile, niin sitä ei ikinä tule aloitettuakaan, koska kaikki on aloittanut joskus ja kaikki tietää, miltä se aloittaminen tuntuu, niin ei tarvitse yhtään häpeillä, kun tulee tanssimaan tai mitä tahansa tekeekin. Se on vaan hienoa nähdä, kun ihmiset yrittää ja viitsii yrittää, ja se on varsinkin suomalaisille usein aika vaikeaa. Juurikin näin. Ja sitten vielä se, että niin kuin tässä hienossa koreografiassa huomattiin, että fuusio on päivän sana. Eli kaikkia lajeja ikään kuin iloisesti sotkien, niin siitä tulee monipuolinen kokemus koko keholle ja tyypille ylipäätään, eikö näin? Kyllä. Tässä on klassinen baletti, hip-hop, akrobatia, trikkaus. Monta juttua pistetty yhteen ja ne toimii sulavasti ja hienosti yhdessä. Ja näytti kyllä ihan ehdottomasti hienolta. Katsotaan pikku hetki täältä, miten täällä meininki jatkuu ja odotellaan vaikka Ville tuosta, kun se pääsee haastattelusta niin tähän jutusteluun. Kiitos Vellu. Kiitos paljon.
Aurinkoinen kevätpäivä jatkuu täällä Kansallisoopperassa ja mulla on vieressä ton äskeisen shown koreografi Ville Valkonen. Ville, kerro minkälaista on työskennellä noin eri lajien ihmisten kanssa, että sulla on trikkaajaa, sirkustaiteilijoita ja tanssijoita. Varmasti mielenkiintoinen task. Se on todella innoittavaa eri lajien parhaiten osaajien kanssa työskennellä, että sehän tässä mulla on ollut projektin ideana myös, että saadaan innostettua nuoria liikkumaan ja ne, jotka innostaa niitä ja pistää liikkumaan, on omien lajiensa ihan parhaimmistoa ja silloin kun saa tällaisia pro-tyyppejä mukaan, niin mikään ei ole ongelmaa, vaan kaikki ratkaisut löytyy saman tien ja sitten tulee ihan mahtavaa. Olette sitten keskenään opettanut, Vellulle olitte opettanut ja Karinalle tanssikoreografiaa, mutta olette vastaavasti, onko Vellu opettanut teitä? Sinänsä se menee puolin ja toisin, että enemmän me ollaan ehkä keskitytty siihen tanssipainotteisuuteen, että me jätettiin se trikkaaminen ihan kyllä. Huomattiin, että okei, Vellu osaat noin, että ehkä tässä nyt ei ihan pari viikkoa riitä tähän opetteluun. Ja sitten katsottiin vähän Kaninaa ja oltiin silleen, että all right, että osaako meistä joku seistä yhdellä kädellä? Ei. Ja me jätettiin se ihan niiden jutuksi, että tietenkin sitten heiltä on tullut paljon hyviä ideoita ja ollaan huomattu myös, että heilläkin on hyviä koreografisia ideoita. Nyt mennään tähän, me ollaan lanseeraamassa Big Movea, eli saataisiin Suomen nuoriso liikkumaan. Kerro sun kokemukset, sulla on jo tarttumapintaa tähän ja olet paljon ollut nuorten kanssa tekemisissä. Kerro vähän omin sanoin, mistä sun mielestä tässä Big Movessa on kyse? No tässä Big Movessahan on kyse siitä, että me saadaan todellakin nyt vietyä eri lajeja ympäri Suomea, innostettua ihmisiä kokeilemaan. Eli meidän pointti ei ole siinä, että me opetettaisiin jotain tiettyä lajia ja sen jälkeen oletettaisiin, että nämä nuoret lähtisivät harrastamaan sitä, vaan kaikista tärkeintä on, että kaikki vaan lähtisivät kokeilemaan ja sen jälkeen huomaa, että vaikka tuollaista trikkausta tai balettia, niin mä uskon, että sama henkilö pystyy tekemään molempia. Ja sitten kun sä huomaat sen, että vaikka sä et olisi koskaan liikkunut ja sä saat tällaiset alan parhaat opettajat ja ryhmän vetäjät, niin kun tunnissa olet yhtäkkiä oppinut heittää jalkaa ympäri ja pää menee ihan sekaisin, mutta silti jotain tapahtuu, niin ties vaikka siitä sitten seuraisi jotain hyvääkin joku päivä. Meillä on täällä oopperalla nuoria valmiina kohta tanssimaan, niin minkälaisia terveisiä lähettäisit, meitä on paljon tuolla ruudun toisella puolella niin sanotusti, niin minkälaisia terveisiä lähettäisit heille? Mä lähetän oikein hyviä muuveja teille sinne ja pistäkäähän kuule vähän musaa päälle, pistäkää vaikka lenkkarit jalkaan ja sitten vaan heittämään mitä härveleitä vaan keksitte. Kattokaa YouTubea, menkää katsomaan tanssiesityksiä, kokeilkaa kavereiden kanssa vaikka keksiä oma laji. Ihan mitä vaan, kunhan vaan vedätte muuveja. Kunhan rohkeasti liikutte ylipäätään. Hei, täällä on sen verran iloinen puheensorinen, että musta tuntuu, että nämä tyypit olisi valmiina täällä lähtee liikkeelle, niin tässä kohtaa mä annan kapulan luovutan sulle ja käytännössä katsotaan, miten Big Move vallottaa tämän nuorison täällä. Sulla on ryhmä tuolla tulossa valmiina kaveriksi. Stage is yours ja ei muuta kuin nuoriso tänne, eikö näin? All right, tehdään näin. Yes, hyvää päivää teille kaikille. Tullaan kaikki tänne lähelle sieltä. Yes. Pieni hetki. Mä kerron vähän, mitä me tehdään. Meistä on osa ollutkin. Kuinka moni on ollut meidän kanssa tuossa noin muutama viikko sitten? Okei. Me tehdään nyt silleen, että otetaan silleen, että mä pystyn erottelemaan kohta meidät erilaisiin ryhmiin. Me tehdään tänään 4 ryhmää, jossa me sitten kokeillaan vähän Vellun ja mun johtamana tässä näin tehdä erilaisia liikkeitä. Onko teillä kaikille selvää se, että tänään pistetään ihan täysillä kunnon muuvit peliin? No mikä joo? Onko selvää, että pistää kunnon muuvit? All right, no niin, hyvä juttu. Ensimmäiseksi mä haluan ihan, että ne, jotka oli siellä Annantalolla, niin tulkaas teistä osa tänne lavalle. Ihan tässä näin. Hyvä, joo, tänne lavalle vaan. Juu, tänne näin vaan. Kaikki rohkeasti. Ja ei ole mitään väliä, voi olla eri ryhmissäkin. Sitten, missäs meillä on Vellu? Onks Vellu on kunnolla
Vellu tulee tänne näin. Ja Vellu ja Tiia ottaa nyt toisen ryhmän. Meidän pitäisi jakaa sille, että olisi noin 40 henkeä menisi tonne noin. Näettekö te tuolla kauempana on tollainen tila, missä vähän tanssia. Ja kohta mennään sinne valmiiksi. Odottakaa ihan hetki, mä kerron tämän jutun vielä tässä näin. Eli me opetellaan nyt sellainen ihan pieni koreografia teidän kaikkien kanssa. Ja sen jälkeen me niissä 4 ryhmässä myös pistetään sinne jotain vähän omaa. Keksitään jotain omia liikkeitä. Meidän ryhmän vetäjät auttaa teitä niin kuin hiffaamaan sinne jotain coolia. Sen jälkeen, sitten kun me kaikki ryhmät ollaan opittu, vähän vetää se koreografia ja sinne jotain omaa, me tullaan kaikki tähän stagelle. Sen jälkeen kaikilla ryhmillä on 1 kerta, 1 läpiveto harjoitella, ja sitten me pistetään battle pystyyn. Ja sitten me vähän näytetään, että keillä on parhaat muuvit, kuka on niinku vetänyt niinku kaikista eniten kotiin homman. Nyt te sitten siellä vaikka, tässä on hyvä näin ryhmittymä, eli nyt te, jotka olette tässä matolla, niin te menette tonne noin, siellä on balleriinoja ja sirkusmeininkiä, menette sinne odottaa. Ja sitten kuunnelkaa hetki. Sitten kun mä tuun sanomaan teille, että nyt on teidän aika mennä näihin ryhmiin, niin me jaetaan meidät 2 ryhmään. Nyt te siellä, niin Vellu ja Tiia, ottakaa homma haltuun. Yes. Tulkaas vielä tänne näin, pojat, tulkaa sieltä vaan tänne. Täällä on tilaa vaikka kuinka paljon. Hyvä. Ei haittaa vaikka, yes, tänne mahtuu vielä. Yes, hyvä. Okei. Menkää te siitä sitten vielä tonne noin katsomaan. Yes, me venataan teet myöhemmin. All right. Ja nyt lähdetään. Mä pistetään mikin pois, niin saadaan vähän hiljaisempaa ääntä. Joo, siellä on haaste, kun ei tulee ihmiset, että se on vasta.
ääressä. Mikä olisi sellainen helppo, että jos sillä olisi tällainen pariskunta tällaista jotakin balettiin liittyen, niin mitä te voisitte näyttää? Olisiko se simpeli Arvin promenaadi? No näyttäkää, mikä se on, niin näyttää. Voidaan kokeilla sitten. Joo. Ootte sitten kokeillut jo tätä asentoa? Voitte kanssa lähteä tästä testaamaan. Joo. Aika hienosti menee. Näyttäkää se, lähteekö? Löytyykö? Joo. Kyllä. Nyt annetaan aplodit näille molemmille pariskunnille. Hei, harrastatko sä kenties valettia? Kauan sä oot tästä? Hyvä, hienoa. Mitä teillä olisi terveisiä? Jos haluaisin aloittaa 20 mikä siinä on parasta? Mikä tahansa tanssikoulu. Luultavasti tarjoaa balettilopetusta myöhemmin. Miksi sä aikana ollut paljon? Hyvä kysymys. Mieti sitä hetki, sillä saattaa olla vastaus. Miksi sä aloitat aikana paljon? No se oli varmaan osasta viehätystä, mutta se on myös monipuolinen laji. Haastaisi sekä fyysisesti että taiteellisesti. Sovitaan, se oli samassa kokeilussa. Sovitaan näin. Tätä myös täällä paljon tulee ja saadaan siltustellaan ja katsotaan kyllä täällä jatkuu. Ota mutta ensin tätä. Evi-Anna Lehtipuu, sä edustat täällä Sirkusta. Kerro vähän omasta organisaatiosta. Joo, mä oon siis Suomen nuorisosirkusliitolta, joka edistää sirkusharrastajien asiaa ja tarjoaa erilaisia tapahtumia siihen liittyen. Jos sä ajattelet sirkusta noin niin kuin lapselle tai nuorelle, joka ei periaatteessa ole harrastanut sirkusta aikaisemmin, niin mikä on helppo lähestymistapa sirkuksen harrastuksen aloittamiseen? No, sirkuksen voi aloittaa kyllä ihan minkä ikäisenä tahansa. Et nyt meillä on uutena tullut viime vuosina Suomessa tämmöisiä vanhustenkin ryhmiä, että se kertoo siitä, että ei tosiaan tarvitse olla niinku nuoria notkeja, mutta totta kai jos on nuori, niin on tosi hyvät mahdollisuudet oppia paljon. Ja varmasti notkistuu matkan varrella. Kyllä, ja sitten sitä lajikirjoahan aivan valtavasti, eli jokaiselle jotakin. On semmoisia nopeampitempoisia lajeja ja hitaampia ja sellaisia, jotka vaatii niinku tosi kovaa kuntoa ja sitten sellaisia, jotka voi aloittaa ihan kuka vaan, milloin vaan. Sulla on täällä sirkusnuoria mukana. Mitä täällä tapahtuu? Joo, täällä nyt ilmeisesti aletaan rakentaa tämmöistä jättipyramidia. Lisäksi tuolla takana on käynnissä vanneharjoitukset ja sitten äsken tuossa pari akrobatiatreenejä, eli tässäkin näkyy jo se, että miten monenlaisia lajeja on. Minkälaisia terveisiä sä lähettäisit ikään kuin tämän Big Movin tiimoilta nuorille tuonne kouluihin? Ehkä se, että kannattaa kokeilla ja liikkuminen on hauskaa. Se on totta, kannattaa kokeilla. Ja niin kuin huomaat, tässä on pari akrobatiaa ja tuolla on pari akrobatiaa, eli lajit on aika lähellä loppujen lopuksi toisiaan, eikö niin? Kyllä. Jatketaan täällä. Tuli taas. Taas pitäisi saada.
2. Käänne ja slide. Taakse ja slide. Eteen, eteen käsi, käsi. Sivulle, oikein ja saadaanko me, pystyykö sen tekemään, miettikää ihan hetki, Inka, kertaan miten kanssa siinä. Me ollaan tehty silleen, että se unohti tässä päivällä, että me ollaan pistetty se siihen, kun tulee se sellainen, kun kuulet, kun se tulee se basso. Mä muistan, aika harvoin. Ei, mutta kokeillaan sitä. Eli jos sanotaan vaikka, että menet 30 senttiä eteenpäin, niin sit vaan pistetään päälle ja mä sanoin, että mistä kohtaa myöhemmin pistää sen päälle. Se voi pistää kyllä ihan jollekin. Joo. Joo, ei ole. Mennään vaan eteenpäin. Ehkä 50. Joo, otetaan se, sanotaan, että se on niinku... itse asiassa nyt meillä on kaikilla tossa noin venas. Eli sen vois laittaa siitä 40 senttiä. Ja sit siinä on aikaa ihmisillä. Vois kokeilla kerran. Joo, hyvä. Kauppa. Yes. Eli 41. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move, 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 make move up. Joo, mä käyn kysyä. Kerran vielä. Sama kohta. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move, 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 move up. Varmaan
Moi Ari, mistä koulusta te olette lähtenyt tänne oopperaan? Eli me ollaan lähdetty tuolta Itä-Helsingistä Vartiokylän ala-asteen koululta. Ja te olitte siinä määrin onnellisessa asemassa, että pääsit tuohon meidän NS-kenraaliharjoitukseen tuonne Annan talolle ja sun luokka oli siellä iloisesti mukana jo alkumetreiltä, niin kerro vähän, siitä on nyt about kuukausi, niin millä fiiliksellä nuoret lähti tästä Big Move-tapahtumasta silloin takaisin tunneille? No erittäin hyvillä fiiliksillä, eli me olemme tämän ensimmäisen tapahtuman jälkeen sitten tämän Big Moven puitteissa on tuolla liikuntatunneilla liikuttu ja he ovat harjoitelleet ja omia juttuja ja moveja ovat siellä tehneet, että erittäin odottavalla fiiliksellä myös, että tämä on ollut hieno tapahtuma täällä Oopperatalolla tähän mennessä ja oppilaat ovat odottaneet tätä tapahtumaa ja sillä periaatteella ovat myös olleet aika intensiivisesti harjoituksissa mukana tuolla liikuntatunneillakin sitten.
Minkälaista palautetta tuli? Nousiko joku laji näistä tässä koreografiassa mukana olleista lajeista erityisesti esille? No kyllä aika tasaisesti oppilaat tykkäs kaikista, että siellä on oppilaita, joilla on tanssitaustaa ja skeittaajan taustaa, niin sitä vasten niin kaikki aika tasaisesti. Onko sulla itsellä mikä lajitausta, että miten nämä liikkeet ja muuvit lähtee Arilta liikkeelle? No vähemmän on tanssitausta, että menee tuonne muuhun urheiluun, että jalkapallo, koripallo on ne päälajit ollut nuorena ja niin sitä kautta tietenkin vartalohallinta tulee, mutta nyt vähän vanhemmalle ja ei ne enää niin muuvit mene niin kuin lapsilla. Mutta siis Big Move haastaa myös opettajan, eikö niin? Kyllä, todellakin. Mutta eikö täällä ihan kivan näköistä meininkiä? Täällä on balettia ja sirkusta iloisesti ja trikkausta sekaisin, niin tämähän on hyvän näköistä meininkiä. On, joo. Erittäin tyytyväinen tähän tapahtumaan. Täällä on kiva olla mukana. Kiitos, Ari. Kiitoksia. Hei, nyt kaikki tullaan taas tänne näin lavan eteen. Meillä on aika vaihtaa ryhmiä. Eli tullaan ekaksi tänne kaikki tänne lavan eteen. Älkää vielä tulko lavalle. Yes. Nyt sieltä, te jotka siihen ennettekin jo aikaisemmin tähän näin, niin tulkaa sieltä ihan lavalle, jotka ette siis ollut aikaisemmin tässä ryhmässä. Tulkaa vaan nopsaa tänne vaan kaikki. Sitten sieltä jäädään odottaa siihen, niin joo, nyt siinä on hyvä ryhmä. Ei tulla enempää lavalle tähän näin. Ja odotetaan, että Vellu tulee hakemaan sieltä toisen ryhmän tonne. Eli te, jotka ette ole vielä tehnyt ja ette ole lavalla, niin nyt menkää Velluun vastaan tonne noin. Sieltä Saara auttaa teidät sinne toiselle tanssimatolle. Ja sitten te, jotka olette jo ollut tässä näin tanssimassa, niin menkää tonne. Siellä on vähän meette katsomaan, että mitäs ballerinat ja sirkustyypit siellä keksii teille. Yes. Eli meillä on ensimmäinen, on ihan
Vähän varotaan, että ei potkaista kaveriin naamaa. Eli lähet, tule. Askel, 2. Oikein, slide, potku, jalka taakse. Piti näyttää vaan. Eli tuliset. Askel, 2. Nyt tulee käsi, käsi. Näin. Ei tällaista. Mennään tänne käden päälle. Säädän tuohon maahan. Ylös ja me pieni potku tonne eteen. Sen jälkeen käännetään ja tullaan alas.
Nyt mennään eteenpäin. Meillä on tullut se käsi. Nyt tulee sitten molemmat kädet. Tulee pieni yhdys. Tulee vasen kiertaa. Hyökätään. Otetaan. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move, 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 make. Move up.
Make you move up your feet. Make you move up your feet. Make you move up your feet. Make you move, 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 move up.
Hello. Okei. Nyt sitten aletaan tässä näin kaikki tulla tänne lavan eteen pikkuhiljaa. Ottakaa äkkiä juotavaa, jos kurkkuu kuivaa tai muuta, mutta nyt tullaan kaikki tänne lavan eteen. Me voidaan täällä tää ensimmäinen ryhmä, jäädään tähän näin, niin me voidaan aloittaa tässä näin. Muut ryhmät, odotetaan vielä, sieltä tulee Vellun ja Tiian ryhmä. Sitten mä pyytäisin, on hienoa, että olette noin innostuneita, mutta otetaanko kädet vaan pois tosta noin, koska sitten jos joku vahingossa potkaisee teitä, niin tämähän on kilpailu kumminkin, niin sieltä saattaa jotkut olla vähän liian innoissaan sitten. Yes. Tullaan vaan kaikki tänne näin. Joo. Istumaan. Eli tiedättekö te mikä battle on? Se on vähän sellainen asia, että nyt näytetään, että mitkä on sun moveit. Eli pistetään kaikki peliin. Yritetään tiimissä esittää parhaamme mukaan se, mitä me just opittiin. Nyt onks meillä kaikki, tulkaa sieltä hei ihan tänne näin, kaikki muutkin, niin kuin ihan vaan tänne eteen. Ei olla sivulla, niin kuin, että saadaan kunnon katsomo tänne. Tullaan äijät tänne näin, yes. Eli ihan kaikki tänne eteen vaan nopsaa, saadaan sivu täältä näin, niin saadaan kunnon tällainen niin kuin esitysfiilis pystyyn. Nyt venataan sieltä, että sieltä tulee vielä tää viimeinen ryhmä tuolta noin. Nopsaa. Tullaan istumaan ja katsomaan, että mitäs täällä näin. Ei pistetä vielä showta pystyyn muuten. Nyt jokainen ryhmä, ajatellaan silleen, että jokaisella ryhmällä tää eka kerta on vähän sellainen niin kuin kertaus. Että niin kuin annetaan vielä chanssiä siinä, mutta sitten kun me otetaan vielä toinen rundi tämän jälkeen, ja sit pitäisi näyttää, sit vähän katsotaan, sit otetaan niin kuin mittaa toisistamme todella. Okei. Nyt tässä on tietenkin myös sellainen, muistakaa, että osa tiimeistä ei ole päässyt tänne lavalle, mutta täällä on kyllä tilaa ihan tarpeeksi, että nyt te vaan ihan varovaisesti tää eka kerta kokeillaan, että miten menee. Jes, onko tää ensimmäinen ryhmä valmiina? Ootteko se valmiina? Okei. No niin, pistetään musiikkia päälle. Okei, jes, hienot aplodit. Alright, pistää pois. Jes. No niin, siinä oli hyvä eka veto. Se oli vaan lämmittely. Nyt sitten seuraava ryhmä, joka oli tässä Inkan ja Karinan kanssa ja mun kanssa, tulkaa lavalle. Vaihdetaan paikkoja, tulkaa tänne takas yleisöön. Ja nyt niin kuin huomasitte, ei olla ihan siinä lavan edustassa, koska sieltä tulee vähän jalkaa naamaa muuten. Jes, ollaanko valmiita? Ja pistetään musaa päälle. Make you move up your feet. Make you move up your feet. Make you move up your feet. Make you move, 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 make move up. Right. Wow. Okei. Hyvä, kiitos. Oliko tää se Annantalon ryhmä, jotka oli oppinut vähän siellä?
Aiemmin, joo, okei. No mutta hyvä. Näkyy, että muistu hyvin ne liikkeet, mitä oltiin aiemmin opeteltu. Nyt sitten Vellun ja Tiian ensimmäinen ryhmä, ne jotka oli ensimmäiseksi siellä lavalle. No niin, hop hop hop, nopea lavalle, nyt tässä näin. Ja muut tänne vaan istumaan eteen. Okei. Sitten kun mä saan Vellulta merkin, että lähtee, niin sitten lähdetään. Ja taas muistakaa olla siellä lavan edessä. Jes, hyvä. Okei, lähdetään. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move, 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 make. Move up. Tosi hyvin, yes. All right. Ja se oli teille ihan eka kerta tuossa lavalla, niin tosi hyvin meni. Nyt hei, sitten viimeinen ryhmä nopeasti lavalle, vaihdetaan siitä. Nämä on nämä harjoitusvaiheet sitten. Nyt vielä vaan vikat, sitten saadaan kunnon battle pystyyn. Sitten otetaan mittaa toisistamme. Nopea, vaihtuu. Ei kävellä kuin jotkut mummot hangessa, vaan nyt nopeasti sinne niin. Yes. Okei, Vellu. Onks valmista? All right, pistää musaa päälle. Okei, pistetään alusta. Sori. Joo, täällä ollaan vähän miksailtu tätä musiikkia, niin pistetään alusta kerran tää musiikki. Täällä on siis ihan selvä homma näköjään. All right, täällä on selvä homma, hyvä. Yes, eli alusta musiikki, hyvä. Okei. No, viimeiset pisti kyllä pahan tässä näin. Nyt on hyvä lähteä tähän kilpailuun. Okei, nyt on kaikki päässyt treenaamaan tässä näin. Eli aloitetaan nyt alusta, eli ensimmäinen ryhmä takas lavalle. Ja nyt pistetään kunnon battle pystyyn. All right.
Sitten nopeasti tehdään silleen, että ensiksi ne tulee pois lavalta, jotka on lavalla, ja sitten mennään lavalle. Muuten jumitetaan täällä koko päivä. Yes. Okei. Inka, onks valmista? All right. Sitten lähdetään. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move, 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 make. Move up. Woo! All right. Tosi hyvin. Näyttää ihan proolta. Okei, seuraava ryhmä sitten lavalle vaan. Ensimmäisen ryhmä kyllä veti aika tasokkaan vedon siinä. Okei. Nyt oli nopeasti vaihdettu lavalle. Tällaista lisää. Okei, ollaanko valmiit lähteä? Joo? All right. Musa päälle. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move, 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 make. Move up. Okei. Tosi hyvä. Kunnon aplodit. Sitten kolmas ryhmä. Koko ajan vaan. Tulee kyllä huipputanssijoita ja huippuliikehtelijöitä tästä näin. Joo, menkää tuolta sivulta sisään, niin pidetään tää hype katossa. Joo, ja sit hei, otetaan täältä näin nämä kädet ihan pois tästä näin, koska sitten ei häiritä muita tanssijoita tässä näin lavalla. Hyvä. Otetaan ihan rehti kilpailu. Yes. Noniin, Vellu, mikäs on meininki? Ollaanko valmiita? Yes, hyvä, lähtee. 31. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move up your feet. Make your move, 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 make. Move up. Yeah, all right. Siinä oli vahva veto myös. Nytten sitten jää enää viimeisistä on nyt kiinni se, että kelle tämä voitto oikein menee. Nyt on kyllä ollut tiukka kisa tähän mennessä. Kaikilla on ollut kyllä homma hallussa ihan selvästi.
Okei, ollaanko täällä viimeinen ryhmä? Joo. Kyllä. Lähdetäänkö? No niin, lähdetään. Moi. Yeah! Okei. Wow. No hei, nyt oli kyllä tosi kiinnostavaa katsoa teitä. Olitte ihan huippuja. Marko, nyt on kyllä vaikea tilanne. Kuka tässä oikein nyt voitti tämän? No, mehän ollaan kaikki voittajia. Itse asiassa mennään tämän teidän showryhmän kanssa tuonne lavalle ja jutustellaan muutama juttu muutoinkin. Kiitos kaikille esiintyjille, hienosti meni. Ainahan pitää kisassa on yksi voittaja, mutta jutellaan siitä myöhemmin. Tiialle aplodit tässä kohtaa. Inka, Ville, Vellu, Karina vielä tuolta lavalle. Se, että meillä on täällä hieno porukka kasassa ja te olette ollut aivan mahtava jengi, niin sen lisäksi 400 koulua on ollut mukana tässä aamussa, että annetaan aplodit kaikille, jotka on ollut mukana siellä myöskin. Eli aika big move ottaa niin kuin oikeasti big moveja. Mutta te olitte tehnyt hienoa duunia näiden nuorten kanssa ja nyt kun sai onneksi katsoa 2 kierrosta, niin se vähän helpottaa päätöksentekoa. Ei se ikinä ole helppo. Hiuksen hienolla erolla, jos nyt yksi voittaja on pakko. Ville sanoi, että sun on pakko, kun mä oon vähän tämmöinen, että pitäisi aina kaikkien voittaa, mutta Ville sanoi, että pakko valita yksi. Ja mä sanoin, että heillä oli tommonen, sanotaanko loppuratkaisussa oli oikeastaan tämä kiteyty, että siinä oli rohkeutta ehkä eniten. Ja mä hain rohkeutta, koska heittäytyminen ja rohkeus on tärkeää. Niin kun mä heittäisin ton viimeisen jengin. Niin kaikki antaa reilut aplodit. Mutta todella tiukalla erolla. Mutta hei, tää on ollut hieno aamu. Kiitoksia teille ihan älyttömästi ja kaikille niille 400 reilulle koululle, jotka on ollut mukana tässä aamussa. Big Move on nyt lanseerattu ja tästä jatketaan. Pistetään kaikki koko Suomi liikkeelle, eikö niin? Tästäkin eteenpäin. Vai mitä? Yes! Opera kiittää ja kuittaa. Tulkaas tekin sieltä Suvi ja Nikolas tänne vielä, niin annetaan teillekin aplodit. Ja näihin kuviin on hyvä katsoa sitten päättää Big Move. Te voitte tulla isolla liikkeellä sisään. Ota iso liike, noin. Ja entä Suvi, mikä on sun iso liike? Aivan mahtava. Eli isoihin liikkeisiin Big Move kuittaa ja kiittää. Kaikki mukaan, sirkuslaiset myöskin. Nyt me otetaan isot kiitokset tästä, näin. Yes, huippu. You could say something actually. I feel so bad. Kiitoksia. But you had so nice this your artistic dance and how you feel. But we lost. Huh? Yeah,